Hei kaikille ja tervetuloa tänne Elmon evankeliumitunnille. Tänään kuulkaa ollaankin ihan täällä mun kotona. Onkos aika kodikasta? Ja mä oon täällä jo vähän juhlatunnelmissa. Arvaattekos tästä mun hatusta, että mitä juhlaa minä jo täällä odottelen? Joku arvasi, että on vappuhattu. Ei oo vappuhattu, kun on tonttulakki. Minä odottelen täällä jo kuumeisesti, että koska se joulu tulee. Ja tänään me päästäänkin yhdessä katsomaan ensimmäistä joulujaksoa. Mennään yhdessä kurkkaamaan. Jerusalemissa asui mies nimeltään Sakarias ja hänen vaimonsa Elisabet. Eräänä päivänä Sakarias oli temppelissä töissä. Siellä hänelle ilmestyi enkeli, joka sanoi: älä pelkää, Sakarias. Jumala on kuullut rukouksesi. Elisabet saa pojan ja sinä annat pojalle nimen Johannes. Mistä voin tietää, että näin käy? Sakarias kysyi. Minähän olen jo vanha ja vaimonikin on iäkäs. Enkeli sanoi: istun Jumalan vieressä ja Jumala lähetti minut kertomaan sinulle ilouutisen. Näin tapahtui ja Elisabet alkoi odottamaan lasta. Jonkin ajan kuluttua enkeli ilmestyi Maria-nimiselle tytölle. Maria säikähti kovasti, mutta enkeli sanoi: älä pelkää, Maria. Jumala on kanssasi. Sinä synnytät pojan ja annat hänelle nimeksi Jeesus. Hän varttuu ja häntä kutsutaan korkeimman pojaksi. Miten näin voi tapahtua? Ihmetteli Maria. Minähän en ole koskaan ollut yhdenkään miehen kanssa. Mutta enkeli sanoi: Jumala on kanssasi ja lapsi on Jumalan oma poika. Sukulaisesi Elisabetkin on raskaana, vaikka on jo vanha. Silloin Maria sanoi: tapahtukoon minulle niin kuin sanot. Menossa naimisiin Joosef-nimisen miehen kanssa. Mutta Joosef alkoi epäillä, kun kuuli Marian odottavan lasta. Silloin enkeli ilmestyi myös Joosefille unessa ja sanoi: Joosef, älä pelkää mennä naimisiin Marian kanssa. Lapsi, jota hän odottaa, on Jumalan poika. Ja hänen nimekseen tulee Jeesus. Kun Joosef heräsi, hän teki niin kuin enkeli oli sanonut hänelle. Olipas siinä kertomus. Kyllä mahtoi Maria yllättyä, kun se enkeli sillä tavalla ihan kutsumatta pelmahti paikalle. Kyllä minäkin olisin säikähtänyt. Kerran on kyllä aika kovaa säikähtänyt, kun masamyyrä on tullut paikalle ihan kutsumatta, mutta en minä niin kovin sitä sitten, kun eihän masamyyrä ei ole mikään enkeli, vaan ihan tavallinen myyrä on. Hei, mulla ja Iinalla onkin aika ihana laululeikki tähän liittyen. Mennäänkö yhdessä kuuntelemaan? Moi vaan kaikille!
Me ollaan Elmon kanssa nyt harjoiteltu tämmöinen laulu nimeltään Joulu hiipii hipsutelle. Ja me lauletaan se sillain kaikuna taas, eli mä laulan ensin. Ja te voitte siellä koulussa sitten oppilaat laulaa Elmon kanssa aina mun jälkeen. Onnistutaankohan me Elmo tässä? Joo, kyllä mä luulisin. Mä oon ainakin tätä vähän harjoitellut ja sitten kyllä koulussa on aika taitavia ne oppilaat yleensä. Niin mä luulen, että osaa kyllä mun kanssa. Aivan varmasti. Lähdetään kokeilemaan. Kiitoksia kaikille tästä evankeliumitunnista, että olitte mukana. Saatiin tää joulun odotus vähän niin kuin virallisesti käyntiin. Seuraavalla kerralla sitten taas lisää jouluun liittyen. Nähdään pian. Heippa!